ekaksi laulettiin Menen Jeesuksen luokse ja Tanja lauloi siitä, että ota hänet vastaan. Nämä kaksi seuraavaa laulua mä oon joskus tehnyt ja ajatuksena on ollut siinä se, tämä eka laulu on tällainen kuin perillä. Just siitä tilanteesta, vähän niin kuin fiktiivinen tilanne kuviteltu, että millaista se on, kun tullaan Jeesuksen eteen eka kerta sitten, kun usko vaihtuu näkemiseen. Kun kaikki se mahdollisuus, mitä me täällä vielä koetaan tässä vaelluksessamme, meillä on aina mahdollisuus langeta, tosi me voidaan aina tulla Jeesuksen tykö ja kokea anteeksi antamus, jos me haluamme. Jumala haluaa armahtaa ja antaa anteeksi, se on hänen perusluonteensa. Mutta tässä laulussa on yritetty kuvata siitä, että minkälaista se on, kun tullaan Jeesuksen eteen. Ja mikä ainut, mikä merkihtee siinä ja mikä on se voima, joka on minut tänne perille voittajana tuonut. Saavun etees, Herra sun, siinä hiljaa polvistun. Nostan katseen ylös, näen kasvot sun. Niissä syytöstä ei oo, eikä pettymystäkään. Niistä loistaa aito rakkaus minuun. Ansainnut en tätä oo, nyt sen täysin ymmärrän. Sinä maksoit syntini mun ristilläs. Monta eessäs meitä on, saaneet tulla armohon. Kiitoslauluun meistä yhtyy jokainen. Saapunut siis vihdoin olen kotiin. Voittajana taisteluista selvisin. Maksoit syntivelkani, annoit kaiken anteeksi. Siksi voittajana kotiin selvisin. Matka pitkä oli niin, moni sortui kyyneliin. Jaksaneet he eivät enää vaeltaa. Tulit, annoit anteeksi, paransit myös haavatkin. Alkoi matka yhteinen nyt uudestaan. Saapunut siis vihdoin olen kotiin. Voittajana kotiin selvisin. Maksoit syntivelkani, annoit kaiken anteeksi. Siksi voittajana kotiin selvisin. Saapuneet siis vihdoin olemme kotiin. Voittajina kotiin selvittiin. Maksoit syntivelkani, saimme kaiken anteeksi. Siksi voittajana kotiin selvittiin. Siksi voittajana kotiin selvittiin. Siksi voittajana kotiin selvittiin.